Joo, eli mä oon tosiaan Marjo Alatalo, pääkaupunkiseudun LAPE-hankkeesta kehittämissuunnittelija. Olin täällä eilenkin jo ja todella tykkäsin eilisestä päivästä, että kiitoksia vaan järjestäjille todella onnistuneista puheenvuoroista ja sisällöstä. Mä edustan tässä nyt tosiaan sosiaalihuollon porrasteisuutta miettinyttä työryhmää. Meitä on kaksi puheenjohtajaa, Miettusen Nanna ja minä. Nanna ei nyt tänään päässyt tänne, että minä sitten tässä tämän meidän yhteisen esityksen käyn läpi. Ja tässä nyt tosiaan näyttävästi on maininta, että tämä on luonnos siitä syystä, että meillä on tässä vielä työskentelyä tulossa ja tässä esittelen niin kuin tämän hetkistä työskentelyn vaihetta ja niitä ajatuksia, missä nyt ollaan. Eli nämä voivat vielä sitten muokkaantua. Tosiaan meillä on vastaavasti, niin kuin eilen kuultiin, systeemisen työryhmän osalta niin aika laaja-alaiset nämä voisiko sanoa aika haastavatkin nämä tehtävät. On toivottu, että kartoitetaan sosiaalihuollon porrasteisuutta sillä lailla, että vähän ryhmiteltäisiin asiakastarpeita yhtenäisesti ja selkiytettäisiin sitten vielä erityisen tuen tarpeen määrittelyä ja sen suhdetta suojelutarpeeseen. Ja pitäisi huomioida mielellään ja tietystikin lasten, nuorten ja perheiden kokemus ja osallisuus. Ja oma työntekijyys on semmoinen, mihin on toivottu selkeytystä. Ja sitten vielä, kun meillä on tämä monialaisen arvioinnin kehittämistyötä, perhekeskustoimintamallia, systeemistä lastensuojelua kehitetty ja OT-keskuksia, niin niihinkin meidän pitäisi sitten vielä tämän kaikki pystyä kytkemään. Että nyt näitä on toki koitettu miettiä, ehkä ihan kaikkiin ei semmoisia vielä lopullisia ratkaisuja ole saatu aikaiseksi, mutta jotakin on yritetty sitten reippaasti miettiä. Työryhmästä niin tosiaan me puheenjohtajat jo kerroinkin ja sitten on THL:stä Liukun Eeva meitä autellut sihteerinä ja sitten on tosiaan eri puolilta Suomea aiheesta kiinnostuneita ja tähän asiaan perehtyneitä sosiaalihuollon ja eri toiminnoissa työskenteleviä asiantuntijoita ja sitten ollut tämmöinen ohjaava taustaryhmä myöskin meillä sitten tämän meidän työskentelyn tukena ja Marjo täällä paikalla sitten tästä porukasta ja Päivi. Tässä kootusti nämä meidän keskeiset niin kun, tulkinnat siitä vielä niin kun ehkä konkreettisemmin, että mitä ne semmoiset niin kun asiat on, mihin näitä ratkaisuja tarvitaan ja ehkä mitä meillä olisi sitten niin kun annettavana. Me käytiin siinä työryhmässä keskustelua tämän aika laaja-alaisen niin kun tehtäväksi annon perusteella ja tunnistettiin ongelmaksi se tosiaan, mikä tuossa olikin, että se porrasteisuus kaipaa jäsentämistä ja että siihen ehkä voisi sitten ratkaisuna kehittää tämmöisiä niin kuin mittareitakin ja kokeilla. Ja ollaan sitten tosiaan siihen mietitty semmoista niin kuin ajattelutapaa tuohon porrasteisuuteen. Sitten me tunnistettu se, että palvelutarpeen arvioiminen, sen mitoittaminen, kun laki sanoo, että tarpeen mukaisessa laajuudessa, niin siinä on haasteita. Tai siinä on kirjavuutta siinä, että miten sitä sitten on niin kuin huomioitu tai tulkittu käytännössä siellä ihan toiminnan tasolla tätä muotoilua. Ja millä lailla se sitten on vaikuttanut joko huonolla tavalla tai hyvällä tavalla siihen, että pääsee palveluun tai saa oikea-aikaisesti ja tarpeeksi sujuvasti sitä palvelua. Ja me ollaan luotu siihen tämmöinen suppea ja laajan palvelutarpeen arvioimisen toimintatapa tai malliehdotus sellaisesta. Työskentelyn koordinoiminen on pulmakohta, sitä tulisi jäsentää. Siihen meillä on tämmöiset vastuutyöntekijä ja lähityöntekijäehdotukset. Sitten me on tunnistettu, että tässä palvelutarpeen arvioimisessa ja siinä palveluntulon vaiheessa on paljon päällekkäistä arviointia. Ja on ehdotetaan sitten siihen ratkaisuksi tämmöistä kumuloituvan tiedon ja yhteisen arvioinnin käytäntöä, joka kytkeytyy sitten noihin aikaisempiin. Ja myöskin semmoinen on nähty pulmallisena, että meillä ei ole kehitetty näihin ratkaisuihin niin kuin tueksi yhteisiä, niin kuin riittävän jäsentyneitä yhteisiä viitekehyksiä ja työvälineitä. Ja niistäkin ollaan sitten vähän pohdittu ja esitetään siihen ratkaisuvaihtoehto. Tässä vielä kuvana sitten tätä niin kuin sosiaalihuollon palveluiden kokonaisuuden porrasteisuutta ja siihen kytkeytyen tuolla pohjimmaisena sitten ihan ne semmoiset niin kuin kaikille lapsille, nuorille ja perheille käytössä olevat palvelut. Lapsiperheiden terveyspalvelut, varhaiskasvatus, esiopetus ja koulu ja opiskeluhuolto.
Sinne kytkeytyy sitten, mistä kerron tuossa vielä sitten erikseen tarkemmin, tämä lähityöntekijäajattelu. Tämä lähityöntekijä on hipsuissa sen takia, että se on vielä luonnos käsitteenä. Siitä toivotaankin ja ajatellaan, että olisi vielä hyvä kerätä näkökulmia ja ajatuksia, että olisiko se toimiva termi sitten tälle toimintamallille tai käsite. Ja tosiaan niin kuin tämä kolmio, kun se kapenee tuonne kärkeen kohti, niin se nyt kuvastaa sitä, mihin meidän tulisi päästä. Eli sen painopisteen tulisi olla siellä niin kuin palveluissa kaikille. Ja sitten tässä varhaisessa, sosiaalihuoltolain mukaisessa varhaisessa tuessa tai korkeintaan siellä erityisessä tuessa, että päästä siihen, että sitä suojelun tarvetta mahdollisimman harvoin tulisi. Ja sen takia palvelutarpeen arviointi, tämä varhainen tuki ja erityinen tuki, tulisi olla siellä kiinteästi siellä perhekeskustoimintamallissa niin kuin ne keskeiset palvelut sit sosiaalihuollon näkökulmasta. No sitten tähän tuen tarpeiden porrasteiseen ryhmittelyn tapaan. Ajatellaan siitä vähän samaan tapaan kuin taisi olla Liisan puheenvuorossa, että tulee niin kuin jäsentää sitä niin, että siellä varhaisen tuen maailmassa niin ne tuen tarpeet on pääasiallisesti aika selkeitä. Ja niitä voidaan ennakoida ihan sen niin kuin, palvelun käytön ja niin kuin kuntalaistenkin kanssa ja toimijoiden kanssa niin kuin tehtävän yhteistyön kautta. Ja silloin, niin kun nyt on puhuttu tästä johtamisesta, niin myöskin niin kuin siinä johtamisessa ja semmoisessa strategiatyössä, minkälaisia palveluita me kehitetään ja mitä meillä tulisi olla siellä tarjolla, niin voidaan hyödyntää tätä ajattelutapaa. Ne tulisi olla semmoisia niin kuin perustua siihen ennakoitavaan tietoon siitä palvelutarpeesta. Niin voidaan luoda silloin semmoisia strukturoituja palveluratkaisuja ja palvelusisältöjä ja palveluvalikoita sinne ihan ehkäisevän ja varhaisen tuen maailmaan. Esimerkiksi nyt vaikka vauvaperheissä tai pikkulapsiperheissä, niin voidaan aika niin kuin paljonkin jo tietää siitä, että mitkä ne semmoiset niin kuin usein toistuvat niin kuin semmoista lisätuen tarvetta aiheuttavat tilanteet perheissä on. Ja silloin meidän kannattaa sitä tietoa hyödyntää ja luoda sitten hyviä palvelusisältöjä ja osaamista varata niihin tarpeisiin, että sitä on sitten tarjolla. Ja kun mennään sitten niin kuin tuonne erityistä tukea ja lastensuojelun tukea kohti, niin koko ajan se semmoinen niin kuin monimutkaisuus tai kompleksisuus, jopa sitten pahimmillaan kaoottisuus niin kuin lisääntyy. Ja palvelutarpeita alkaa kasautua ja se monimutkaistaa tilannetta. Eli silloin niin kuin ajattelutapa on se, että silloin onkin hyvää palvelua se, että tarjotaan vahvaa palveluohjausta. Ja silloin perhe tarvitsee tukea siihen palveluiden yhteensovittamiseen ja semmoista räätälöivämpää otetta. Ja lastensuojelussa sitten me on puhuttu täällä systeemisestä toimintamallista ja ajattelutavasta, niin se natsaa hyvin tähän ajatteluun, koska silloin tässä porrasteisessa ryhmittelyssä niin ollaan usein aika kompleksisessa tilanteessa ja on niin kuin vaikea tunnistaa sitä, että mikä on syy ja mikä on seuraus ja vaatii semmoista ihan pysähtymistä ja yhteistä pohdintaa se, että päästään niin kuin ne oikeiden ratkaisujen jäljille. Ja systeemisessä ajattelutavassa ja toimintatavassa juuri tähän pyritään, että etsitään niitä niin kuin juurisyitä ja pohditaan sitten yhdessä sitä tilannetta aika syvällisestikin. Ja sitten meillä on nyt uutena tämä OT-keskuksen tuki sosiaalihuollon vaativalla erityistasolla ja siellä sitten niin kuin ollaan osittain samassa kuin tuossa lastensuojelun tuessa, mutta että erityisesti semmoisia uusia ehkä ilmiöitäkin, joihin ei ole minkäänlaista toimintamallia tai toimintatapaa vielä ehditty kehittää ja tarvii semmoista niin kuin kohdennettua, ne tuen tarpeet on ehkä harvoin esiin tulevia ja tarvitaan semmoista erityisosaamista, mitä ehkä kannata tai on mahdollistakaan niin laajasti kouluttaa niin kuin kentälle, niin sen tyyppisiin palveluihin sitten OT-keskuksesta voitaisiin jatkossa saada tukea. Eli tämä tuen tarpeiden ryhmitteleminen porrasteisesti, siis meidän näkemyksen mukaan, tulisi systemaattisesti seurata tämän tyyppistä niin kuin ajattelun tapaa. Sen tulisi ohjata silloin sitä niin kuin palveluiden organisoimista ja kehittämistä. Ja ihan sitten myöskin sen henkilöstön ja osaamisen kehittämistä ja palveluiden suunnittelua.
Ja tässä on vielä sitten tätä teoreettista pohjaa, ehkä en käy tätä ajan säästämiseksi tarkemmin läpi, mutta tämä kuva taitaa löytyä sosiaalityöntekijöiden kyselyaineistoon perustuvasta raportista, että mikä sosiaalityössä on sosiaalityöntekijöiden mielestä vaativaa. Se perustuu tähän teoreettiseen lähtökohtaan, kompleksisuuteen. No sitten tästä palvelutarpeen arvioimisesta. Eli meidän mielestä olisi selkeyttävää, että sitä tosiaan tämmöisessä kahdella tavalla järjestettäisiin sitä palvelutarpeen arviointipalvelua. Että olisi tämmöistä suppeampaa palvelutarpeen arviointia, johonka silloin, kun siinä ensiarvioinnissa, kun perhe ottaa yhteyttä ja kysyy tukea, niin siinä syntyy käsitys siitä, että perhe pystyy itse määrittelemään sen tuen tarpeen ja kertomaan, mihinkä tarvitsee apua, tai ammattilaisella heillä yhdessä tulee melko helposti ymmärrys siitä, että mistä on kyse ja mitä tarvitaan. Silloin riittäisi tämmöinen suppea palvelutarpeen arviointi. Ja meillä on ajatus tässä sellainen, että kun mä aikaisemmin tuossa kolmiokuvassa oli siellä ne peruspalvelut, että se voisi olla hyvä käytäntö, että me systemaattisesti tehtäisiin niin, että siellä, jos esimerkiksi terveydenhoitajan neuvolassa tunnistaa tuen tarvetta, niin se palvelutarpeen arviointi voisi sisällöltään olla niin kuin siihen vuoropuheluun ja selvittelyyn perustuvaa suppeimmillaan. Ja meidän sosiaalihuollon puolen työntekijän tulisi vain liittyä siihen keskusteluun ja tarvittaessa täydentää, jolloin se pääpaino olisi tässä ehkäisevän tuen palvelussa niin selkeästi siinä, että me tarjotaan nimenomaan sitä tukea sille perheelle, eikä lähdetä laajasti kartoittamaan sitä tilannetta, kun se ei ole siinä kohtaa tarpeen. Mutta tämä perus ydinajatus tässä myös on se, että olisi kuitenkin hyvä käytäntö niin kuin tehdä se palvelutarpeen arviointi vaikka suppeanakin ja kirjata se. Että jos käy niin, että tarvitaankin vahvempaa tukea, niin me ollaan kuitenkin kirjattu se vaikka perheen oma näkemys siitä tilanteesta, jolloin me ei tarvitse sitten uudestaan lähteä sitä kysymään, jos myöhemmin tarvitaan vahvempaa tukea. Ja oleellista tässä myös on se, että se sama ammattilainen voi sekä olla se työskentelevä ammattilainen sillä perheessä ja tarjota sitä tukea, mutta myös tehdä sitten yhteistoiminnallisesti tämän suppeamman arvion. Ja vastaavasti sitten ajatellaan, että tähän porrasteeseen monimutkaisempaan ja kompleksisempaan suuntaan etenevän palvelutarpeen ajattelun perusteella, että on hyvä käytäntö, että siinä ensiarvioinnissa tarvittaessa sitten suoraankin ohjataan sitten tämmöiseen laajaan, perusteellisempaan palvelutarpeen arviointiin. Eli silloin, kun siinä ei ole niin selkeää siinä ensimmäisessä kontaktissa se, että mitä tässä tarvii, mistä on kyse, niin silloin tulisi sitten ohjata tähän laajempaan sosiaalityöntekijän johdolla tehtyyn, mielellään monialaiseen, monitoimijaiseen palvelutarpeen arviointiin. Eli sosiaalihuollon porrasteisessa palvelumaailmassa ajatellaan, että kun oikein ohjataan, niin silloin palvelutarpeen arviointikin on ihan itsessään hyvä palvelu. Eli joissakin tilanteissa, silloin kun tuen tarvetta on enemmän ja se tilanne on monimutkaisempi, niin tarvitaan juuri sitä, että ammattilainen auttaa niin kuin jäsentämään sitä tilannetta. Sitä ymmärrystä luodaan siinä yhdessä. Eli se huolellinen yhteinen arviointi meidän ajattelutavan mukaisesti niin ehkäisee ongelmien vaikeutumista. Että ei lähdetä summan mutikassa silloin, kun se tilanne ei heti ole selkeä, niin ei kannata lähteä silloin niitä tukitoimia tai ratkaisuja niin kuin liian nopeasti miettimään. Silloin on hyvä pysähtyä miettimään perusteellisemmin. Ja sillä voi olla tosiaan niin kuin hyvinkin suuri vaikutus siihen, että ei sitten niin kuin edetä, kun ei tehdä vääriä palveluvalintoja, niin sinne suojelun tarpeen vaiheeseen. Sitten vastuutyöntekijämalleista. Mä puhuin tuosta lähityöntekijäkäytännöstä. Eli meidän ehdotus on, että ihan sieltä koulu, varhaiskasvatus, perus, terveydenhuollon palvelut, oppilashuolto voitaisiin niin kuin ottaa systemaattiseksi käytännöksi, että nimettäisiin tämmöinen perheen oma lähityöntekijä silloin, kun sitä palvelun tarvetta on laajemmin, mutta ei ole kuitenkaan sosiaalihuollon palveluiden tarvetta, etenkin niihin tilanteisiin, tai kun on tarve toimia sosiaalihuollon eri tasoilla yhteistoiminnassa.
niin tällöin me ei sitten niin kuin tuoteta sitä sosiaalihuollon palveluntarvetta sillä, että kun tarvitsee jonkun, joka koordinoi, että meidän täytyy toimia yhteensovitetusti, vaan se voisi olla siellä ihan siellä perustasolla jo sellaista yhteensovitettua se toimintatapa. Ja oleellista on, että tämä lähityöntekijä ottaa koppia sitä koordinoinnista, on yhdyshenkilönä ja sitoutuu siihen niin kuin lapsen, nuoren ja perheen rinnalla kulkemiseen ja työskentelyyn. Eli hän on ennen, hän voi olla sen ja pitää olla sen meidän sosiaalihuollon niin kuin mielellään lyhytkestoisen tuen ajan mukana siinä ja ottaa koppia sitten sen meidän niin kuin työskentelyjakson jälkeen siitä tilanteesta. Ja sitten me ollaan myöskin niin kuin, nähty tärkeänä, että kun me ollaan sillä sosiaalihuollon asiakkuudessa, niin aina täytyy systemaattisesti kartoittaa, että minkälaisia palveluita perheessä on ja pyrkiä siihen, että vain yksi työntekijä on se, joka koordinoi ja johtaa sitä prosessia. Että tämä ei aina toteudu ja siihen pitäisi systemaattisesti aina pyrkiä. Tässä oikeastaan sitten, kun aikaan ilmeisesti on hyvin vähän enää jäljellä, niin sanon vaan, että tässä aikaisemminkin jo toin esille, että tämä perustuu paljolti siihen niin kuin ajatteluun, että palvelutarpeen arvioinnissa tulisi ottaa systemaattiseksi periaatteeksi tämmöinen kumuloituvan tiedon ja yhteisen arvioinnin käytäntö. Eli luotetaan siihen ammattilaisen siellä perustasolla ja perheen niin kuin tuottamaan tietoon, ei lähdetä uudestaan kartoittamaan ja keräämään tietoa semmoisista asioista, joita on jo aikaisemmin selvitelty. Ja puhutaan niistä ratkaisuista ja tilanteista yhdessä, punnitaan niitä yhdessä. Ja sitten tosiaan siellä, kun meillä oli se viimeinen kohta, että ei ole niitä yhteisiä työvälineitä, niin me nähtäisi hyvänä näitä kaikkia niin kuin ratkaisuja tukevana käytäntönä, että meillä jatkossa tulevaisuudessa olisi niin kuin semmoinen työväline tai viitekehysmalli yhteisen arvioinnin, tilannearvioinnin tekemiseen ja myöskin sen yhteisen kokoavan liittävän palvelusuunnitelman tekemiseen, joka voisi luvanvaraisesti olla sähköisenä ja verkossa käytettävissä, joka mahdollistaisi sitten sitä, että esimerkiksi lähityöntekijä ja perhe yhdessä voisi sitä tilannearviointia tehdä, dokumentoida sitä sen työvälineen avulla ja sitten meiltä tarvittaessa liityttäisi siihen niin kuin tietoon ja täydennettäisiin. Ja sitä voitaisiin esimerkiksi, jos se olisi sähköisenä, niin suoraan sitten liittää niin kuin palvelutarpeen arviointiin, joka sitten tulee tietysti niin kuin lainmukaisesti ihan niin kuin siellä tietojärjestelmän tasollakin niin dokumentoida. Se mahdollistaisi tätä koordinoidumpaa työskentelyä itsessään, kun meillä olisi tällainen niin kuin yhteinen työväline käytössä. Ja myöskin sitten tämä työväline ei olisi pelkästään niin kuin sähköinen järjestelmä, että siihen myös sisältyisi sitten se yhteinen ymmärrys siitä, että mitä on ne lapsen ja perheen kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin osa-alueet, jolloin se ehkä lähtisi omalta osaltaan luomaan myös sitä puuttuvaa yhteistä kieltä ja sitomaan sitä meidän niin kuin monitoimijasta työskentelyä yhteen kokonaisuudeksi. Australiassa on ollut käytössä jo tämmöinen yhteinen malli. Siellä on tätä mallin käyttöä jo jonkin aikaa ehditty tutkia. Siitä on saatu keskeisenä tuloksena muun muassa sellainen, että tällaisen niin kuin kokonaisvaltaisen yhteisen työvälineen käyttö on lähtenyt muokkaamaan muun muassa niitä perustason toimijoiden työskentelyä kokonaisvaltaisemmaksi. Että se semmoinen viipale ajattelu on lähtenyt pikkuhiljaa tämän työvälineen kautta vähenevään. Ja tätä tukee myöskin siis ihan tuommoisesta niin kuin asiantuntijatutkimuksen puolelta saadut tulokset, että yhteinen työn kohde ja työvälineet, ne muokkaa sitä niin kuin asiantuntijoiden ja toimijoiden yhteistyötä niin kuin kollektiivisempaan suuntaan, että siitä on olemassa ihan tutkittua tietoa, jolloin meidän kannattaisi sitä hyödyntää tässä meidän niin kuin kokonaisuudessa. Eli tehdä niin kuin just niin kuin Marjo Malja tuossa äsken sanoi, että meidän täytyisi lähteä oikeasti niin kuin tekemään konkreettisesti jotakin toisin. Tämmöisiä ehdotuksia meillä nyt on, että mitä se esimerkiksi voisi olla. Ja tämä kaikki, jotta se saadaan aikaan, niin vaatii nimenomaan sitä yhteensovittavaa johtamista. Ja varmaankaan ihan sormia napsauttamalla voidaan näihin malliin edetä, mutta seuraavat askeleet pitäisi varmaan ottaa siten, että lähtee kartoittamaan, paljonko meillä on jo tämän tyyppisiä toimintamalleja esimerkiksi tähän lähityöntekijäajattelun suuntaan. Ja sitten mä nostan esille vielä tuon yksi lapsi, yhteinen tilannekuvatyöryhmän, että siellä ilmeisesti jo mietitään niin kuin mahdollisuutta tähän sähköiseen työvälineeseen. Jos se etenee,
niin silloin toivottavaa olisi, että me päästäisiin ihan konkreettisesti käytännössä kokeilemaan sitä ja mielellään tutkimaankin, että tuottaako se tämmöisiä tuloksia, mitä me nyt ajatellaan, että se tuottaisi. Tässä meillä oli vielä sitten tietenkin listattu se, että kun näin meidän ehdotusten mukaisesti tulemme toimimaan, niin mitkä kaikki asiat ja millä lailla eri näkökulmista sitten kohenee. Ja Nanna oli vielä tämmöisen palvelupolkukuvan sitten tähän loppuun koostanut, mutta aika taitaa loppua, niin en käy sitä sitten läpi. Kiitoksia. No ensimmäisenä tietysti täytyy tarttua tähän lähityöntekijään, joka oli tässä edellisessä esityksessä. Tämä kuulostaa ihan mielettömän hyvältä, kun ajattelee, että mikä se tilanne on tänä päivänä. Mä tietysti puhun sivistystoimen puolelta, mutta että lapsethan käy paljon koulua ja ovat varhaiskasvatuksessa. Ja se on aina se tilanne, että kun jotakin on, mitä ei tunnisteta tai ei osata tietää, että missä vaiheessa pitäisi jotakin tehdä. Asiantuntijat ihan joka ikisellä asteella koulun puolella. Niin mä ajattelen, että tämä lähityöntekijä olisi aivan erinomainen avain tähän asiaan. Eli sillä tavalla me saataisiin asioita lähtemään nopeasti liikkeelle ja sillä tavalla me saataisiin se perhe mukaan. Se olisi aivan äärimmäisen hieno porras. Mitä tähän voi sanoa? Kiitos. Olemme tietysti samaa mieltä. Jonkin verran tällaisia niin kuin tähän suuntaan liippaavia toimintamallikehittelyitä on jo meneillään. Olli istuu tuolla takapenkissä, niin mä ymmärsin Essoten muutosagendilta, että esimerkiksi sielläpäin olisi niin kuin toimintamalli, jossa on samoja elementtejä haettu kuin tässä lähityöntekijäajattelussa. Me nähdään myöskin, että tämä pitäisi niin kuin systematisoida, että meillä olisi yksi käsite. Me nyt on ehdotettu tämä lähityöntekijäkäsitettä, mutta se sitten on ollut myöskin vastuutyöntekijäkäsite on ollut esillä, että mikä olisi semmoinen, niin kuin mikä siinä sitten kaikille niin kuin toimijoille olisi mieluinen, niin sitä pitäisi vielä jäsentää. Ja sitten ihan niin kuin vielä määrittää tosiaan, että mitä tälle toimijalle tehtävät on, ja sopia ne käytännöt, niin kuin, ja nimenomaan siinä niin kuin koordinoinnissa ja palveluun tulon vaiheessa se yhteistoiminta olisi silloin saumatonta. Se perustui niin kuin siihen ajatukseen, että te olette siellä aina lähellä sitä lapsen arkea, ja me sosiaalihuollon ihmiset ollaan vain niin kuin lyhyen aikaa. Onko se tässä kääntää se painopiste tässä koordinoinnissa itse asiassa niin kuin sinne. Me tultaisiin ilman muuta sitten hoitamaan se oma tehtävämme silloin, kun tarvitaan. Tämä on niin kuin tavallaan pieni suuri asia, näkökulman vaihdos.